Ja ää, sen jälkeen, kun me ollaan käyty tässä webinaarin aiheet läpi, niin sitten tuolla lopuksi meillä on mahdollisuus käydä yhteistä keskustelua ja palautetta ja sen sellaista, niin pyritään lopettaa tallennus siihen kohtaan, niin ne ei sitten välttämättä tule sinne tallenteelle ne kysymykset. Mutta lähdetäänkö pitemmittä puhetta liikkeelle? Ihan nopeat esittelyt meistä kummastakin. Voi olla, että osa teistä ei ole meille niin kovin tuttuja. Osa on ehkä ollut kevään webinaareissa mukana ja jos olet ollut siellä, niin kiva, että olet tullut tähänkin webinaariin mukaan. Ja, mä olen Maikku Sireen, työelämävalmentaja, johdon työnohjaaja. Hoksaluksilta tulen ja olen johtamistyöskentelyn, työyhteisötaitojen ja työhyvinvoinnin asiantuntija. Tausta mulla on vahvasti sote-maailman puolella ja siellä olen toiminut ihan perustehtävissä alkujaan joskus vuonna NAKKI sairaanhoitajana ja psykiatrisena sairaanhoitajana, eli se tausta on kuitenkin sit siellä mielenterveyden puolella. Mutta sitten aika pian ensin henkilöksi ja johtamistehtäviin tuossa Tampereen kaupungin sijaishuollossa. Ja on tullut elettyä yksi jos toinen konflikti ihan sieltä esihenkilön ja johtajankin näkökulmasta ja jotenkin ymmärrystä siihen, että mitä kaikkea se voi olla, kun me ollaan keskellä konflikteja. Ja mä ajattelin, että sitä näkökulmaa tässäkin sit pyrin tuomaan teillekin ja yhdessä ihmetelläkin sitä, että mitä tämä kaikki sitten on. Ja sitten Sanna. Joo, morjesta vaan kaikille munkin puolesta Miettisen Sanna ja Procentumilta. Ja meillä on jotain yhtymäkohtia siellä meidän työhistoriassa ja mun juuri on siellä työuran alkupuoli vahvasti siellä mielenterveyspuolella ja työssä ihmisen kanssa, joilla on ollut vakavia mielenterveyden häiriöitä. Ja oikeastaan sieltä sitten pikkuhiljaa aikanaan työnohjaajakoulutuksen kautta se näkökulma on vähän enemmän ruvennut siirtyä työhyvinvointiin, työssä jaksamiseen ja osatyökykyisyyteen mielenterveyssyistä. Ja sitten varmaan ehkä sellainen viimeiset 4-5 vuotta on tullut hyvin vahvasti oltua matkassa mukana muutosjohtamisen asioissa ja tämmöisissä organisaatiokulttuuriasioissa, mutta erityisesti niin kuin Maikkukin viittasit, että työuralla on ollut monenlaisia vaiheita, niin ehkä tästä taustasta johtuen niin aika paljon on mukana ollut vähän tämmöisissä haastavimmissa muutostilanteissa tai vaativissa johtamistilanteissa, jota on muun muassa konfliktit, sitä ei varmaan käy kieltäminen, tai organisaatiomuutosten aikana, jos joudutaan vaikka tekemään muutosneuvotteluita, tai sitten siellä on jotakin vaikka jaksamiseen liittyvää haastetta. Niin ihan pikakertauksena niin minun tausta tässä. Yes. Ja sitten me ollaan yhdessä tässä, niin me työskennellään yhdessä. Meillä tosiaan on yhteinen historia myös jo aiemmalta polulta ja silloin ollaan työskennelty yhdessä konfliktien parissa, autettu erilaisia työyhteisöjä konfliktien keskellä ja tällä hetkellä toimitaan verkostokumppanina ja tarjotaan edelleen tukea työyhteisöjen konflikteihin tällaisella meidän ihan omalla konseptilla, eli me ei olla työyhteisösovittelijoita, vaan me nähdään ja koetaan sitä konfliktia pikkusen ehkä vielä eri näkökulmasta kuin ihan siitä työyhteisösovittelun näkökulmasta. Ja pidetään yhdessä myös monenlaisia muitakin tärkeitä valmennuksia ja koulutuksia. Kyllä. Hyvä. Mennäänkö sitten itse asiaan pois meistä? Ei olla kuitenkaan ihan keskiössä. Hei, olisi tosi kiva kuulla teiltä ihan lyhkäisesti se, että mitä sana konflikti tuo sun mieleen. Laita sinne keskusteluosuuteen, chattiin ihan nopeasti muutamalla sanalla, että mitä konflikti sulle tarkoittaa. Se voi olla joku sun oma kokemus, tunne, mikä sieltä on tullut, tai sitten niinku semmoinen tilanne, mitä sä oot nähnyt, missä sä oot ollut jotenkin osallisena, vaikka se ei olisi koskettanutkaan sua, tai mitä vaan se konflikti sitten voi sulle tuottaa. Katsotaan ne kohta, saatte rauhassa sinne laittaa niitä ja sillä välillä muistutellaan, tämä oli meille ihan sattuman kauppaa, että tänään on siis YK-päivä 24.10. ja YKhan on aikoinaan perustettu sen takia, että jotenkin niin kuin vältettäisiin seuraavia maailmansotia ja edustettaisiin jotenkin semmoista rauhantyöskentelyä ja mikä sen parempi tällaiselle konfliktityöskentely-webinaarillekaan kuin YK-päivä.
Ja katsotaanko sitten vähän, että mitä meillä siellä keskusteluissa, minkälaisia ajatuksia teillä on tullut. Joo, riita, erimielisyys, ristiriitatilanne, erimielisyyttä, ristiriitaa, poikkeustilanne, ei normaali hetki. Aika hyvä kuvaus myös siihen, että se on jotain juuri tällaista. Haastava tilanne, jossa ihmiset tai asiat ovat ristiriidassa keskenään, kyllä. Aina jotain negatiivista, kärjistynyttä tilannetta, väärinymmärryksiä. Tuo väärinymmärrys on varmaan semmoinen aika hyvä kuvaus. Sitä meilläkin tuossa kohta sitten käydään läpi. Ehkä semmoinen yleishuomiona hyvin samankaltaisia hyviä määritelmiä siitä, että mitä se konflikti tuo itse kullekin mieleen, niin aika samantyyppisiä, mihin tuolla kun liikutaan eri puolilla organisaatioita ja toimialojakin, niin aika samankaltaisia, miten ihmiset määrittelee myös muualla niin kuin tätä asiaa. Joo. Tosi hyviä määritelmiä teillä ja siellä, ja niitä voi laittaa sinne vielä, jos mieleen tulee, niin me kerätään ne, jää tänne meille, niin kerätään niitä sieltä sitten talteen. Lähdetään sitten konflikteihin ja miksi konflikteista on tärkeää puhua, kun olisi ehkä paljon mukavampi puhua kivoista ja mukavista asioista ja sitten me täällä niin kuin puhutaan konflikteista. Mutta kyllähän se niin on, että se semmoinen silmien ummistaminen ja tietynlainen toivotaan ajattelu, että vaikka se on tosi inhimillistä, niin me monesti tehdään, niin se aiheuttaa itse asiassa sitä turvattomuutta ja hätää koko siihen työyhteisöön. Että se ei ole vaan pelkästään niin kuin niiden ihmisten välillä, missä se konflikti majailee, vaan että se tuottaa niin kuin sitä hätää siihen koko työyhteisöön. Ja sitten toisaalta meillä on tosi paljon tietoa kyllä ja dataa siitä, että mitä konfliktit on ja minkälaisia vaikutuksia konflikteilla on. Mutta jos me jää sinne datan tasolle, että me ei uskalleta puhua konflikteista ja me uskalleta nostaa niitä esille, niin ne konfliktit saa aika rauhassa nakertaa siellä työyhteisössä sitä työarkea. Kun ei ne sieltä niin mihinkään häviä, vaikka me toivottaisiin kuinka kovasti. Niin. No, huomenna voisi olla parempi päivä. Ja sitten tässä vielä muutama nosto siitä, että minkä takia nimenomaan tällä hetkellä tuntuu siltä, että työelämä on alttiimpi konflikteille, kun jos mä vertaan vaikka omaa työuraa 10 vuotta taaksepäin. Konflikteja on aina ollut, mutta meillä on ollut aika lailla erilainen se maaperä, missä me ollaan oltu työarjessa. Tällä hetkellä on tosi pitkään jatkunut tämmöinen talouden epävarmuus, joka aiheuttaa monenlaisia tunteita niin yksilö- kuin työyhteisötasolla. Sitten meillä on toisaalta samaan aikaan tosi kova muutosnopeus siellä kaikessa epävarmuudessa. Yhteiskunnan polarisoituminen tuntuu, että se vaan niin kuin jotenkin vahvistuu tässä ja ihmiset on hyvin niin kuin eri tilanteissa ja eikä osata ehkä niin kuin nähdä samalla tavalla toisen ihmisen elämää kuin mitä ollaan aikaisemmin kyetty. Semmoinen vahva yksilökeskeisyys, joka on tässä ajassa tosi niin kuin semmoinen näkyvissä oleva ilmiö. Ja nämä kaikki lisää ihmisten kuormittuneisuutta. Ja sitten kun me ollaan tosi kuormittuneita, niin se ei ole ihme, että meillä siellä alkaa syntyä kaikennäköisiä kipuiluita ja riitoja. Ja sitten semmoisia, minkä mä nostin tuohon mukaan myös, on se, että mitenkä niin kuin se kiusaamisväkivalta, mikä siellä kouluaikana ehkä on ollut, niin miten se alkaakin siirtyä työelämään. Ja me ollaan niin kuin niiden meidän aiempien kokemusten mukana siellä työelämässä, kun me ollaan oltu aikaisemmin siellä koulumaailmassa joko kiusattuna tai kiusaajana, ja miten me reagoidaan sitten niissä tilanteissa, kun meillä tuleekin erimielisyyksiä niiden meidän aiempien kokemusten pohjalta, niin mä ajattelin, että sillä on niin kuin merkitys myös. Kyllä, ja tuli useampikin ajatus mieleen, mutta ehkä viimeisimpänä nostona juurikin tähän kiusaamisväkivalta-asiaa ja muuta, että jos mä mietin niitä, että kun paljon työskentelee ihmisten kanssa, joilla on esimerkiksi jaksamiseen liittyvää haastetta, niin yhtenä altistavana tekijänä siellä selkeästi ihmisillä on sellainen, että heillä on aika vaikeitakin kokemuksia siitä kouluaikojen kiusaamistilanteesta, jolloin ollaan luonnollisesti myös aika paljon herkempiä niin kuin siellä työyhteisön vuorovaikutustilanteissa ynnä muita. Ja ehkä toinen kommentti on pakko sanoa, mitä sä laitoit, että mikä meidän tässä työelämässä haastaa näille konflikteille, niin kuin mitä tuossa nämä on, niin nämähän on aika monimutkaisia ja isoja asioita, systeemisiä ongelmia, jotka vaikuttaa ja jotka rupeaa näkyy pian sitten tässä sun ja mun välissä siinä, että
jotenkin meillä ehkä joskus unohtuu tämä, että siellä taustalla voi olla paljon näitä vaikuttavia tekijöitä. Se on juurikin näin. Ja huomaatte jo tässä vaiheessa, että miten me ihan innostutaan näin vaikean aiheen puhumisesta ja keskustelusta, mutta tässä on tosi mielenkiintoisia ilmiöitä mukana. Sä oot nostanut tähän tosi mielenkiintoisen tutkimuksen myös, tai tutkimustuloksia pikkusen. Joo, ja tästä on nyt muutama vuosi aikaa, kun mä oikein vähän enemmänkin perehdyn näihin konfliktiasioihin, ja silloin mä kaivoin tällaista dataa, että mikä on konfliktin hinta. Ihan yksittäistä hintaa näille on aika vaikea laskea, mutta törmäsin mielenkiintoiseen tutkimukseen. Tästä nyt on jo joitakin vuosia aikaa, kun Iso-Britanniassa on tutkittu aika isolla tutkimusotteella, niin että kuinka paljon siellä on työntekijät kokenut niin kuin konflikteja noiden vuosien aikana. Ja se oli mun mielestä aika hätkähdyttävä, 9,7 miljoonaa työntekijää. Ja sitten jos mietitään, että näistä ihmistä 40% oli vähemmän motivoituneita ja 56% koki sen konfliktit stressaavina, ahdistavina ja aiheutti niin kuin masentuneisuutta. Ja mä ajattelin, että silloin me ollaan aika vakavankin asian äärellä, että se on hankala ja me mielellään haluttaisiin jättää niitä syrjään, mutta ehkä osa vastausta siihen, miksi näistä on tärkeää puhua, niin löytyy näistä data-asioista, mitä me tänään nostetaan lisääkin esiin. Se on juuri näin, ja jotenkin tuo kerrannaisvaikutus tulee tässä aika hyvin sille, että nimenomaan se harvemmin on vaan yksilöiden keskeinen tilanne, vaan se vaikutin on tosi paljon laajemmalla konfliktien kanssa. Ja ehkä vielä sitten valtioneuvoston työolobarometrista vuonna 2022 niin 31% siellä on työntekijöistä huomannut kiusaamista joskus niin kuin työntekijän tasolta tai taholta, niin kyllä sitä meillä tämän kaltaista dataa löytyy Suomestakin. Hyvä. No sitten. Hyvä paha konflikti. Mitä se konflikti oikeastaan on, mitä sillä tarkoitetaan, kun me puhutaan konflikteista ja mitä siellä sitten tapahtuu. Kirjoitin tähän tällaisella vähän kahdella tavalla, koska näinhän se on, että se konflikti voi olla myös niin kuin jollain tavalla eteenpäin menevääkin, mutta että siihen vähän vaikuttaa se, että miten me sitä konfliktia ratkotaan. Ja Sanna, sä kerrot meille pikkusen tarkemmin siitä, että mitä konfliktilla tarkoitetaan. No niin kuin tuossa alussa vähän hienosti sinne chattiin laitoitte mielikuvia, että mitä sillä konfliktilla tarkoitetaan. Ja sehän on varmaan aika paljon nyt myös ihan määrittelistä, ja jos mietitään tutkimusten näkökulmaa, niin ihan viitekehyksestäkin kiinni, että kuinka me niitä konflikteja määritellään. Mutta jos katsotaan, että niitähän on hyvin monentyyppisiä, ja sitten sä voit Makku oikeastaan kaikki laittaa niin siitä tulemaan. Ja tässä on yhdenlainen määritelmä, siellä muistaakseni vielä yksi niistä, niin minkälaisia ne konfliktit voi olla siellä arjessa. Ehkä nyt yhteisenä tekijänä, että käytännössähän, ja jos nivoot sitä sun ja mun arkikokemusta, mitä me ollaan, niin ne voi lähteä hyvin, hyvin pienistä asioista liikkeelle. Ne voi olla meillä siinä, että meillä on vaikka erilainen näkemys siitä, että vaikka että kuinka me tämä webinaari vedetään. Periaatteessa se voisi olla meillä yksi semmoinen tekijä, joka meillä lähti synnyttää sitä konfliktia. Sitten jos mä en ihan pystyisi tuolle Maikulle tuossa vaikka sanoon, että mulla on pikkusen paha mieli, että kun sä nyt vedät tätä hommaa ja mä en pääse mukaan, niin siinä meillä jo tulisi vähän tähän meidän suhteeseen liittyviä juttuja. Mulle jäisi paha mieli, mutta mä en nyt Maikku sulle oikein rohkene, mä vaan nielen sen tänne. Ja ettei vaan tapahdu. Ja ettei vaan tulisi hankalia tilanteita tai tunteita sulle, että meidän suhde menisi tästä pieleen. Pian meillä voisi olla tässä ihan sekin tilanne, että meillä on ihan varmoja, että kuka tätä oikeastaan liidaa tätä webinaaria ja mitä tässä tapahtuu. Ja sitten jos me oikein, niin sittenhän meillä saattaisi olla ja paljastua vaikka se, että meidän arvot on ihan ristiriidassa, että kuinka me näitä asioita lähestytään. Se voi olla tämmöinen prosessin kaltainen, tai se voi olla, että se lähtee meillä jostakin vaikka loukkaantumisesta tai jostakin tämän tyyppisestä asiasta. Mutta lähtökohtaisesti ne on hyvin pieniä arkisia asioita, mistä se siemen lähtee. Ja sitten, jos me ei uskalleta niistä asioista puhua, menen vaan sinne seuraavaan, niin silloinhan tapahtuu, mitä mä kuvailin, että mitä esimerkiksi meillä voisi tässä webinaarissa niin kuin tapahtua. Eli meillä pikkuhiljaa rupesi tulee kertymään siihen, ja sitten se rupesi värjää meidän koko tätä meidän yhteistyösuhdetta ja kuinka me toimittaisiin yhdessä, kunnes me todettaisiin, että emme voida enää toimia yhdessä. Ja se olisi lähtenyt kenties jostakin pienestä asiasta kuin siitä, että ollaanko me samaa mieltä vai eri mieltä näistä työasioista, mitä me tässä tehdään. Mä ajattelin, että oli tosi hyvä kuvaus jotenkin siitä, että se turvattomuus siellä taustalla
niin kuin saa aikaiseksi sen, että sieltä pienistäkin asioista sitten syntyy isoja juttuja. Mä aika usein puhun esimerkiksi työyhteisössä tietyllä tavalla semmoilla heikoilla jäillä olemisella, että sen tuntee, että täällä jotain on, mutta kukaan ei oikeastaan uskalla nostaa asioita esille, ja sitten me mennään tosi sillä hissun kissun, ettei ne jäät vaan me rikki siinä arjessa, ja sitten jokainen kuitenkin tunnistaa sen, että me ollaan niin tosi heikoilla tilanteessa. Ja ehkä vielä semmoinen konkreettinen esimerkki vuosien takaa on varmaan viime kevään webinaareissakin, käytän tätä esimerkkiä mielelläni, niin puhunut tämän, mutta tänään on varmasti paikalla uusiakin kuulijoita, että on ollut joskus selvittämässä sellaista tilannetta, että on ollut uudet kollegat, tullut lounaspöydässä, toinen on loukkaantunut, mitä toinen on sanonut, mutta ei ole juuri nostanut asiaa esille tai tarkentanut, että anteeksi, hei, mitä sä tarkoitat tälle. Ja siitä oli lähtenyt kieppiliikenteeseen ja sitten oltiin 3 vuotta myöhemmin, ja sitten oltiinkin jo siinä tilanteessa, että verenpaine oli 1000, kun oli ajatus, että täytyy tulla samaan kokoukseen. Se on just näin, pienestä lähtee. Sitten mä en malta olla sanomatta, ja mä uskon, että sä annat mulle luvan tähän näin, mitä niin kuin oikeastaan aika hyvä herätys siihen, että jos ollaan uusia työntekijöitä, siis keskenään uusia, niin mitä siinä voi tapahtua. Me oltiin aika uusia kollegoita, oltiin yhteisessä työnohjauksessa. Meidän viisas työnohjaaja kysyi meiltä, että joko te olette riidelleet. Muistan. Ja sitten mä ajattelin, että se oli niin kuin hyvä havainto siitä, että se myös voi tulla tosi niin kuin luonnollisesti. Näinhän meille käy, ja se on taas siinä konfliktissa ehkä se hyvä puoli, tai voi olla se hyvä puoli, että se voi lähteä vahvistamaan meissä jotain. Ja oikeastaan sit siihen aasinsiltana onkin tämä, että mitä siellä konfliktissa sit oikeastaan tapahtuu. Ollaan kuvattu tässä nyt hyvin tämmöinen lineaarinen niin kuin tilanne, mutta tänne tietenkin mahtuu kaikenlaista muutakin, mutta alkuunhan meillä on just se joku jännite siitä, että sä oot sanonut jotain sellaista, mitä mun voi olla vähän vaikea niin kuin ottaa vastaan, mutta mä en ehkä uskalla sitä tässä vielä sanottaa. Sitten se alkaa mua ärsyttää tosi lujaa, ja sitten se tulee tähän meidän väliin, ja jossain kohdassa mun pinna katkee, ja sitten mä niin kuin sanotankin sen sulle ihan väärällä tavalla. Tosi ylimitoitetusti esimerkiksi tunteessa, että mä tuonkin sen niin kuin semmoisena, että sä jäät hoomoilasena, ja konflikti on puhjennut, se ehkä eskaloituu siinä mielessä, että sä lähdet sit puolustamaan, ja jotenkin, että ethän sä oot tarkoittanut, ja mä oon jo ihan varma, että kyllä sä oot sitä tarkoittanut. Meillä syntyy kriisi, ja sitten tässä vaiheessa viimeistään, kun me ollaan kriisin kohdalla siellä työyhteisössä, niin muistutus, että pitää pyytää apua, koska se, että jos siinä kohdassa päästään työskentelemään, niin me päästään sinne ratkaisuihin ja myös sinne oppimiseen. Mutta mitä pitemmälle se kriisi ehtii jotenkin muhiin siellä työyhteisössä ja ihmisten väleissä, niin se vaikeampi on lähteä sitä ratkomaan. Ja jotenkin niin kuin ajallisesti se, että jos on kestänyt vuoden kriisi siellä, niin ei voi olettaa, että se kriisi on jotenkin ohi ja asiat on ratkaistu parissa kuukaudessa tai parilla käynnillä, vaikka jos ulkopuolinen ihminen tulee siihen mukaan. Että jotenkin se mittasuhteistaminen myös siinä, että miten pitkään kriisi on kestänyt, miten nopeasti se voi sieltä sitten tasaantua ja päästään sinne ratkaisujen ja oppimisten kohtaan. Ja sitten se, että tämä ei olisi ihan näin yksinkertaista ja helppoa, niin meillähän on siellä ne tunteet ja väärinymmärrykset, ja sitten ne vähenevät voimavarat mukana. Ja nämä kaikkihan tekee sen, että tuo kriisin selvittäminen on vielä hankalampaa, kun siellä ne tunteet tulee vielä voimakkaammin mukaan. Ja sitten kun me ei enää jakseta, niin aika moni tunne tuntuu isommalta vielä kuin sit niissä hyvissä voimavaroissa. Kyllä. Että aikamoinen semmoinen miinakenttä saattaa olla se, mitä siellä konfliktissa tapahtuu. Ja jos me ollaan siinä keskellä konfliktia, niin meidän voi olla tosi vaikea lähteä sitä myös itse ratkomaan, vaikka meillä olisi tietyllä tavalla keinoja ja osaamista ja ymmärrystä myös siihen. Ja sillä mä ajattelen jotenkin myös sitä, että se ulkopuolinen taho, ulkopuolinen työskentely on ihan niin kuin paikallansa näissä tilanteissa. Ja se vie ehkä enemmän eteenpäin kuin sitten se, että siellä sisältä yritetään ratkoa tilanteita. Ja täydennän tähän vielä yhden, että minkä kanssa nyt viimeisen vuoden aikana erityisen paljon huomaan, että on käyttänyt puheenvuoroja, on ollut siis sellaisissa tilanteissa, että jos aika paljon on puhuttu tästä
älä oleta. Joo. Ja sitten mä oikeastaan huomaan itse, että Alvarissa huomaa, että aina oletan, sehän tapahtuu aika luontevasti meillä kaikissa ihmissuhteissa, niin jotenkin vaikka sitä tulee esimerkiksi paljon esihenkilöille sparrailtua, että nykypäivänä ei ole enää itsestäänselvyyksiä olemassa, että älä siis oleta. Mutta jos mietitään, että me ollaan jo tuolla aika syvällä ja on tunteetkin noussut, niin kuinka paljon meillä on lähtökohtaisesti vielä enemmän niitä oletuksia kuin siinä tilanteessa, että no Maikku aina toimii tuolla, että näinhän se on. Sitten mä oonkin ihan pihalla, että herra jästä, se toiminutkaan niin, ja sitten mä tein jonkun toisen oletuksen, että onkohan se loukkaantunut mulle tai jotain muuta. Niin... Joo, ja tuosta oikeastaan päästään myös sit siihen, että miten me toimitaan siellä, kun me ollaan siellä kriisissä ja konfliktissa. Eli siis mehän toimitaan reaktioista käsin silloin. Me väistellään, me hyökätään, me vetäydytään, mutta me ei toimita kauhean fiksusti. Ja kun se konflikti ajaa meidät toimimaan niistä reaktioista käsin, niin sehän niin kuin semmoinen oravan pyörä, että sit säkin lähdet toimimaan niin. Ja se voi myös hämmentää, että se fiksu kollega, joka on toiminut jotenkin tosi kivasti ja empaattisesti, mukavasti, on ollut hillitty ja hallittu tietyllä tavalla, niin voikin siellä konfliktin keskellä joko ihan jähmettyä, että tietyllä tavalla niin kuin se, kenestä me oltiin ajateltu, että Sanna tämän ratkaisee, niin Sanna onkin ihan hiljaa ja jähmetty ja jotenkin niin kuin, mä en saakaan susta sitä tukea, mitä mä olin ajatellut. Tai sitten, että musta saattaakin tulla tosi hyökkäävä, että mä lähdenkin niin kuin tosi lujaa puolustaan itseäni ja menen niin kuin jonkun semmoisen hyökyaallon lailla vaan eteenpäin ja enkä kuule enkä näe mitään. Tai sitten tämä tämmöinen väistelytaktiikka, että mä vähän niin kuin väistelen aina sitä, että mistä se tulee se seuraava luoti, ja mä oon sun kanssa tässä kohtaa samaa mieltä, ja sitten kun luoti alkaa tulee tänne päin, niin mä vaihdankin kelkkaa ja menen sinne, missä se luoti on niin kuin kauempana. Että se ymmärrys siitä, että me ollaan niissä reaktioissa, ja ulkopuolinen ihminen ehkä näkee myös tämän paremmin ja kykenee sanottamaan tätä pikkusen paremmin kuin sit se kollega, joka mulle yrittää sanoa, että hei, sä oot siellä nyt ihan jossain aallonharjalla, että tuu alas sieltä. Niin hän mä sua kuuntelen siinä tilanteessa. Joo, no miksi sitten näitä konflikteja ei pidä lakasta maton alle? Mikä niissä on sitten niin haitallista? Tässä on niin kuin yksilön näkökulmasta ensin kuvattuna pikkusen sitä ja ehkä yhteisötasollakin sitä, että kun meillä on se pitkittynyt jännite siellä, jos me ei saada sitä jotenkaan niin kuin selväksi, niin se alkaa tietenkin sitä työilmapiiriä heikentää. Ja sitten kun työilmapiiri heikkenee, siellä on sitä negatiivisuutta, siellä on sitä kyräilyä, siellä ollaan varpailla, niin sehän on tosi kuormittavaa ja vie energiaa tosi paljon. Me ei voida olla omia itseämme siellä turvattomassa tilassa. Ja siitä alkaa luottamuksen rapautuminen ja sitten lopulta ehkä se, että meillä se työkyky alkaa heikkeneen ja voi olla, että me jäädään sairaslomalle, me jäädään pois sieltä. Ja lopulta vaihtoehtona voi olla vain se, että me aukaistaan ulko-ovia ja lähdetään pois sieltä työpaikasta, eli työpaikan vaihto. Ja aika usein työpaikan vaihtaminen saattaa tulla niin, että se, joka on niin kuin jotenkin kokenut olevansa siinä konfliktissa, ikään kuin se vastaanottava osapuoli, ei se riidan aloittaja taikka jotenkaan niin kuin aktiivinen puoli siinä, niin vaihtaakin sitä työpaikkaa. Ja ehkä myös ne ihmiset, jotka siinä ympärillä on katsellut tätä tilannetta, mutta jotenkin kokee, että ei pysty tässä enää olemaan, niin he on niitä sellaisia hiljaisia lähtiöitä, jotka toteavat, että tämä yhteisö ei ole mua varten. Ja sitten ne hiljaisuudessa katselee työpaikkoja ja toteaa yhtenä päivänä, että hei, että tässä irtisanomisloppu sulle ja mä lähden katsomaan muita hommia. Ja sitten voi ollakin vähän hoomoillasena myös siinä esihenkilö tai johtaja, että hei, miten tässä näin kävi. Tämähän ei niin kuin koskettanut sua tämä konflikti, Kyllä. vaikka se sitten oikeasti kosketti. Mutta sitten organisaatiotasolla myös, ja jos tuossa Sanna otit alussa esille niitä lukuja, niin tässä myös muutama luku linkkarista satuin eilen pongaamaan Eira Ruussin hyvää laskelmaa siitä, että mitä niin tämmöinen uupuminen tuottaa noin yhden henkilön osalta. Niin oli suunnilleen 40 000 euroa, mitä hän oli saanut hinnaksi. Siinä oli siis nämä sairaspoissaolot, siinä oli työpaikan vaihtuminen, uuden henkilön rekrytointi ja oikeastaan niin kuin pyritty ottamaan ne kaikki sellaiset kulut, mitä siihen voi liittyä. Yhteiskuntatasolla 25 miljardia
euroa vuodessa suunnilleen Suomessa se pahoinvointi, mitä meillä ihmisillä tällä hetkellä on siis liittyen nimenomaan työhön. Ihan todella isoja lukuja, jos sit ajatellaan sitä, että organisaatio saattaa maksaa sovittelusta tai sitten konfliktityöskentelystä ulkopuoliselle henkilölle tai firmalle vaikkapa jonkun 3-4 tonnia, 6 tonnia, mikä ikinä se sitten onkaan se tilanne siellä. Niin onhan se aika pieni raha verrattuna siihen, että 40 tonnia sit laitetaan sen takia ikään kuin tuosta ovesta pihalle, plus se inhimillinen kärsimys, mitä siellä on. Mutta niin kuin monella tavalla. Ja sitten jos mietitään tässä sitä, että jos ajatellaan, että tässä on huomioitu nyt se pahoinvoinnin kustannukset, että ihminen niin kuin vaihtaa työpaikkaa, mutta mitä tarkoittaa organisaatiossa, jos meillä on siellä 10 hengen tiimi ja suurimmalla osalla työaika menee siihen, että mä suojelen itseäni ja omaa vaikutelmaa niin kuin siitä, että mä oon tässä kartalla, niin sehän fokus on aivan väärässä asiassa pois sieltä perustehtävästä. Tai siitä, että me kehitetään eteenpäin tai mietitään uusia innovaatioita tai ratkaisuja, mitä me kipeästi tarvittaisiin tässä ajassa. Tai se, että me opittaisiin uutta, että me pystyttäisiin niin kuin jotenkin toimimaan uudella tavalla tässä maailmassa, joka muuttuu koko ajan. Niin se toi summahan kasvaa moninkertaisesti. Se oli tosi hyvä huomio ja juurikin se tehokkuuspuoli, mikä siellä näkyy, mutta myös sitten toimintakulttuuripuoli. Että mä ajattelin, että jos tämmöinen kulttuuri tietyllä tavalla on päässyt juurtumaan sen takia, että me ei oikein uskalleta niitä konflikteja kohdata, niin se toimintakulttuurin muuttaminen inhimillisemmäksi ja jotenkin se, että se arki tulisi sujuvammaksi, niin sekään ei ole pieni duuni. Että sitten taas siinäkin menee tosi paljon aikaa ja efforttia, että sen saa jotenkin suoristumaan sieltä. Et ehkä niin kuin se kysymys onkin se, että miten paljon on aikaa ja varaa sit myöhemmin ratkoa niitä solmuja, mitkä olisi niin kuin tässä agendalla. Et onko niin kuin parempi ratkoa tässä vai siirtää sinne tulevaan? No ihan jo tuossa datan perusteella, mitä on sanottu, niin ainahan se olisi helpompi, jos me niitä asioita jotenkin pystyttäisiin ratkoa heti, mutta kuten me huomattiin jo alun ihan chattikyselystä, niin se, että kun nämä herättää meissä vaikeita ja hankalia tunteita, niin silloin eihän me kukaan lähtökohtaisesti haluta sinne, että ai kun ihanaa, että mennäänpä konfliktiin nyt tonne ja ruvetaan riitelemään tuossa ja ai että kun olisi kaikilla paha mieli, niin eihän me toimita näin. Mehän halutaan viimeiseen saakka välttää sitä ja jotenkin, että ei mennä siihen. Mutta jos me mietitään, että lähdetään liikkeelle organisaatiotasolta ja siitä, että mitä se tarkoittaisi nämä konfliktit niin kuin organisaatiotasolta, niin jos mä pikkusen lainaan mun mielestä kriisijohtamisen puolelta erinomaista mallia siitä, että mitä kriisijohtaminen on parhaimmillaan, voidaan täysin soveltaa näihin konflikteihin. Eli se, että mitäs jos me ajateltaisikin niin, että ne konfliktit on sellaisia asioita, jotka aika ajoin tuppaa tulemaan meidän sinne organisaatioon. Koska kaikesta huolimatta, vaikka meillä ehkä on vähän tausta sillä insinööripuolella, jossa on ajateltu, että organisaatiot ovat kuin koneita, ja kun ihmiset niin sanotusti siellä rupeaa hulluttelemaan, niin se on virhe koneen osassa, niin tämähän ei ole totta, vaan meillä on siellä ne ihmiset, jotka vielä sitä työtä tekee, niin se on väistämätöntä, että meillä tulee yhteentörmäyksiä, erimielisyyksiä ja näin poispäin. Eli viisaat johtajathan ymmärtää tänne, että samalla lailla, jos meillä voi joku ulkoinen tai sisäinen kriisi tulla, niin se voi olla myös kriisi niin kuin, henkilöstösuhteissa, eli konflikti, jolloin me viisaasti johdettuna ajatellaan, me ennakoidaan tämä asia, me tehdään suunnitelmaa siitä, että sitten kun meillä tulee se konflikti, niin miten me toimitaan? Miten toimii esihenkilö, miten toimii HR, mitä muuta siellä mitä tapahtuu tiimissä, no mitäs jos se onkin johtoryhmässä tai keskijohdossa tämä konflikti, niin se, että me ollaan etukäteen mietitty nämä skenaariot, että missä kaikkialla nämä konfliktit voi syntyä ja mitä me silloin tehdään ja mikä kenenkäkin rooli on. Ja sitten kun meillä on etukäteen tehty tällainen suunnitelma, niin sitten kun meillä niin sanotusti rytisee, kun me tiedetään, että jossakin kohtaa se rytisee, ai että me on helpompi heti napata siitä kiinni ja ruveta tarkastaa, että miten me oltiin ajateltukaan, miten tämä homma toimii. Ja usein me pysähdytään tähän, että me niin kuin on sitten, että aha, mahtavaa, pyyhitään kädet ja nyt on homma ratkaistu. Vaan kriittisen tärkeää on se, että sitten se niin sanottu jälkihoito. Mitä tapahtuu sen jälkeen? Että sehän ei tapahdu näin, että nyt on kiva Maikku, nyt meillä on kaikki hyvin homma jatkuu, vaan että meidän on hyvä niin kuin se organisaatiossa pysähtyä miettien siitä, että miten tämä niin kuin meni omasta mielestä. Mikä meidän tässä prosessissa toimi, mitä tarvitsisi viilata. Ja kun muistetaan, että koko ajan toimintaympäristö muuttuu, niin sehän koko ajan viilaa myös meidän prosesseja.
Ja jotenkin mä jäin miettimään siis sitä, että kun meille ihmisille on niin hirveän ominaista se semmoinen, niin kuin, että ei tehdä nyt, kun toi ei ole kauhean kivaa, ja meillä on tässä 10 muuta asiaa, jotka on paljon kivempiä, no agendalla nyt, niin otetaan nämä muut, ja sitten palataan tähän joskus. Ja sitten mä ajattelin, että tämähän on niin kuin se tulipalojen alkupesäke tällainen, että me unohdetaan jotenkin se ennakointi sieltä, ja sitten vasta kun jotain tapahtuu, niin sitten tartutaan asioihin. Juuri näin. Joo. Mitäs sitten niin kuin esihenkilö? No joo, no sitten siellä esihenkilötasolla, niin kyllähän se johtamisen näkökulmastahan tämä on yksi vaativimpia tilanteita, tämmöisiä pitkään jatkuneita konflikteja olla selvittämässä, niin kaikkein tärkein tehtävä, että esihenkilön oma pää pysyy kirkkaana. Eli siitä, että mitä tässä on niin kuin tapahtumassa, ja siihen mielellään monta kertaa auttaa, että on joku, on se sitten HR:stä, työsuojelusta, ulkopuolisesta sparraustyön ohjausta, mitä se ikinä onkaan, niin tukee siinä, että ymmärtää, että mistä kaikesta on kysymys. Niin kun nyt ollaan taustatettu, niin siellä voi olla monenlaisia tekijöitä. Mutta yksinkertaistetusti tähän kiteytettynä 3T-malli tunnista. Että jos mä en esihenkilönä tunnista edes, mitä täällä tapahtuu, niin aika vaikeahan siihen on puuttua. Ja ehkä just se ajatus siitä, että jos näitä niin kuin lähestytään, niin monta kertaa nämä kuitenkin esihenkilöt pääsee yllättämään nämä konfliktit. Ei, kyllä me vähän siellä oli jotain siellä henkilöstökyselyn tuloksissa, että no pikkusen jotenkin, ei tämä ihan ole lennossa tämä meidän yhteistyö tai jotain muuta. Eli ihan sitä tunnistamista, että voisiko tässä olla kyseessä jotain konfliktia. Sitten kun me tunnistetaan, että no ei, totta vieköön on, niin sitten me siirrytään siihen, että tunnustetaan se. Ja vaikka se kuulostaa tässä helpolta, niin kyllähän se kokemus, mikä meillä on, niin kyllähän esihenkilölle, aika monelle se aiheuttaa ihan siis häpeän tunnetta ja osaamattomuutta siitä, että enkö mä osaan johtaa mun jengiä, kun täällä on konflikteja ja nämä homma ei toimi. Joka nostaa automaattisesti kynnystä siihen, että vaikka mä tunnistaisin, niin mä haluan niin pitkä kuin mahdollista niin itse jotenkin selvittää tämän. No sitten kun me tunnustetaan, että ei voi mitään, kyllä nyt on homma rytissy ja nyt se on viisas, niin sitten me ruvetaan toimimaan. Eli ihan konkreettisesti tässä kohtaa viimeistään täytyy olla aikaa, ottaa sitä aikaa. Jos me yritetään sen kaiken muun työn ohella niin kuin hoitaa tämmöistä pitkään jatkunutta konfliktia, niin ei tule mitään. Ja se summa tulee moninkertaisesti, mitä myöhemmin maksetaan rahaa ja aikaa ja kärsivällisyyttä ja mitä kaikkea. Eli tuossa kohtaa riittävästi aikaa ja ruvetaan konkreettisesti tekemään. Uskalletaan mennä kohti ihmisiä ja selvittää, että mitä täällä on tapahtunut. Mielestäni tuossa oli hirvittävän hyvä, mitä sanoit tunnusta kohdalla se, että niin kun, tunnustanko mä siitä, että tämä ei olekaan niin kun siitä mun johtamisesta tai esihenkilötyöstä kiinni tai siitä mun hyvyydestä tai huonoudesta, vaan että tässä nyt on tapahtunut ihmisten välillä jotain. Ja jotenkin niin kun se, mitä me pyritään sanottamaan, niin on se, että kun meillä jokaisella on vastuu siitä omasta käyttäytymisestä, että ei esihenkilö ja johtaja voi olla vastuussa kuitenkaan niin kun toisten ihmisten käyttäytymisestä. Että jos se niin kuin helpottaisi sinua sit siinä arjessa, jos olet konfliktitilanteessa ja mietit esihenkilönä, että no niin ryssiinkö, niin et sä voi niin kuin toisten käyttäytymisestä kuitenkaan olla lopulta vastuussa. Että semmoinen helpotus ehkä tuohon tunnusta kohtaan toivottavasti. Kyllä. Ja sitten mitä ehkä tuossa niin vielä korostetaan, että pyydetään rohkeasti sitä apua. Puhutte, että se ei ole helppoa, mutta kyllä se aina helpottaa, että ei sitä tarvitse olla yksin niin kuin ratkomassa siellä. No sitten työyhteisö on tietenkin siinä ihan keskiössä. Mitä se vaatii työyhteisöltä? No mä tuun pikkusen huonolla vitsillä nyt sisään tätä. Mä heti liputan tässä saamulla antaa palautetta. Jotenkin, että jos mietitään sitä, että tällä, vaikka, no mä mietin, että jos papin edessä kysytään, että avioparilta, että tahdotko, ja siellä vastataan tahdon, niin se, että jos me katsotaan sitä seuraavaa dia, mikä tuossa on, niin kyllähän se rauha on tahdon asia. Eli kyllähän työyhteisöltä silloin aidosti siellä yksilöistä niin tarvitaan sitä aitoa tahtoa siihen, että me halutaan, että tämä meidän hankala tilanne, tämä konflikti täällä niin kuin ratkeaa. Martti Ahtisaari, kun on kansainvälisiä kriisejä ollut silloin työurallansa paljon ratkomassa, niin onkohan muistaakseni 2019 todennut tänne, että rauha on tahdon asia. Niin samalla lailla, että tahdonko vai haluanko mä, että meillä olisi ihan kivaa, niin se on aivan erilainen mindsetti, että mehän voidaan haluta monenlaisia asioita. Olisi tosi kiva, jos voit silloin tuossa tai jotain, mutta sitten, että mä tahdon, niin kyllähän se on silloin ihan eri painokas juttu. Ja tätä jos ei löydy, niin homma ei kyllä tule selviin silloin.
Joo, ihan tosi tärkeä. Ja sitten jotenkin palaan tuohon, mitä sanoin äsken tuosta vastuusta, että myös sit se, että on se tahtominen, niin myös sitten se, että oikeasti lähdetään myös tekemään. Ja se on niin kuin oikeastaan se kaikista isoin juttu monesti noissa työyhteisötilanteissa, että siellä kyllä voi olla monenlaisia haluja ja pyrkimyksiä, mutta sitten ne pyrkimykset ja halut ja aikeet ei muutu teoiksi ja käytännöiksi. Ja se on jotenkin ehkä se semmoinen kaikista kinkkisin kohta, koska siinähän se tarkoittaa sitä, että me joudutaan päästää irti, vaikka se on ollut hankala ja ikävä tilanne, ja me ei oikein kestetä sitä tilannetta, mutta kun emme tiedä, mikä on se toinen tilanne, niin on niin kuin jotenkin paljon helpompi ehkä pitäytyä sit siinä huonossa, kun lähtee kohti sitä jotain, mistä me ei tiedetä vielä. Ja siihen tarvitaan monesti aika paljonkin sitä semmoista potkua ja uskoa ja toivonkin näkökulmaa, että kohti jotain sellaista, mistä me ei tiedetä vielä, niin kannattaa lähteä ja sen eteen kannattaa tehdä töitä. Ja ehkä mä tässä niin kuin sinne esihenkilön ja johdon puolelle nimenomaisesti sitä, että kun kipparina täytyy pysyä, niin esihenkilön ja johtajan tehtävä on huolehtia siitä, että oikeasti niitä tekoja vaaditaan myös sieltä työyhteisötasolta, ei vaan sieltä esihenkilön ja johtamisen tasolta, vaan myös sitten yksittäisten työntekijöidenkin tasolta. Ja vielä muistutuksena keväällä tästä jo sanottiinkin, mutta myös siitä, että ihan lakiinkin on määritelty myös työntekijän vastuut tilanteissa. Että ei se ole vaan niin, että esihenkilöllä ja organisaatiolla on vastuita kiusaamistilanteissa tai tällaisissa konfliktitilanteissa, vaan työntekijöillä on myös oma vastuu. Ja se joskus saattaa vähän unohtua myös tässä tilanteessa. Kyllä, ja mun mielestä ehkä tässä näkyy se yksilökeskeinen ajattelu, että meillä on aika paljon ajateltu, että meillä on oikeuksia, mutta sitten unohtuu tämä, että meillä on myös niitä velvollisuuksia. Velvollisuudetkin olisi siellä olemassa. Joo. Eli jotenkin niiden vaikeuksien takana voi piillä myös mahdollisuuksia. Einstein aikoinaan sanottanut tämän, ja mun mielestä tässä niin kuin kiteytyy myös konfliktin jotenkin ydintä, että jos me uskaltaudutaan tarkastelemaan konfliktia, me uskaltaudutaan lähteä sitä selvittämään, niin sit sieltä voikin löytyä meille uusia mahdollisuuksia ja opinkohtia. Ja tässä vielä kiteytettynä muutamia semmoisia asioita, minkä takia konfliktia kannattaa lähteä ratkomaan ja pyrkii ratkomaan sitä. On se työhyvinvoinnin puoli, tietenkin se työssäjaksamisen puoli, mutta ehkä mä tässä nostaisin myös esille sen työarjen sujuvuuden ja sen, että ehkä niitä ongelmia sitten osattaisiin jatkossa ratkoa siellä, missä niitä syntyy, eikä niin, että se jotenkin toistaa kuvioon semmoinen konfliktimaailma siellä. Ja sitten tämä organisaation näkökulma, että se tuottaa kuitenkin sitten sitä tehokkuutta ja toimintakulttuuri vahvistuu siellä semmoisena halutunlaisena, kun konflikteja lähdetään rohkeasti työstämään. Konfliktit ei siis ole haitallisia itsessään, mutta niiden selvittämättä jättäminen voi olla ja voi olla aika tuhoisaakin ja sen takia mennään ennemmin kohti vaikeita asioita, kun sluipaillaan niistä. Ja tässä varmaan kiteytyy se, että minkä vuoksi me halutaan meidän osalta tästä pitää meteliä ja puhua. Ja ehkä sellainen muistutus ennen kuin toivon mukaan annatte meille palautetta tästä meidän webinaarista ja pääsette siihen saakka, niin ehkä sillä kun ollaan Maikunkaan kumpikin myös pitkän linjan työnohjaajia, niin sitten se, että mikä on aika ymmärrettävää, että sitten kun me ollaan siellä solmussa ja meillä on sitä konfliktia, niin aika helposti jotenkin jostakin syystä työnohjauksesta on tullut sellainen mielikuva, että hommataan työnohjaus, ne on niille hankalille ihmisille ja työyhteisöllä, niin työnohjaus ei itsessään ole oikea väline konfliktien selvittelyyn. Että se voi olla hyvä sitten, kun on konfliktia selvitelty, niin jatkotyöskentely aivan erinomainen siihen luottamuksen ja psykologisen turvallisuuden vahvistamiseen, mutta varsinaisesti konfliktin selvittely, niin se ei ole oikea väline. Olipa hyvä, kun muistit ottaa tämän esille. Tämä on semmoinen näkökulma, mitä me aika usein nostetaan. Ja sanotaan kyllä myös asiakkaille, jos tulee semmoinen olo, että se työnohjaus ei ole se väline tässä, koska se aiheuttaa paitsi sitä, että se konflikti ei sieltä tule ratkeamaan, niin myös sitten työyhteisölle ja organisaatioille sellaisen ajatuksen, että työnohjaus ei ole vaikuttavaa. Juuri näin. Että jotenkin erotellaan nämä kaksi eri työmenetelmää.
Jees, hei, siinä on ollut hetken jo QR-koodi teidän näkyvillä. Toivotaan teiltä palautetta. Se on aika simppeli lomake ja siellä on muutama kysymys, mihin me kovasti kaivataan myös teiltä vastauksia. Ja nyt meillä on ihan pieni hetki, tässä 5 minuuttia aikaa keskustelulle sille, että tuleeko teillä mieleen jotain sellaista, mihin haluaisitte palata tai kertoa jotain tai kysyä, niin nyt meillä on tässä oiva hetki siihen. Mietin, Sanna, ja tämä on meille siis ominaista, huomaatte tässä, jos ette ole aikaisemmin meidän webinaareissa ollut, mutta uskalletaan sanottaa ääneen asioita, harjoitellaan ainakin sitä. Mitä ajattelet, että jos painan tuosta lopeta tapahtumaa, että lopettaisiko meidän tallennus ja aloitettaisiin sitten keskustelulle? Ei tarvitse miettiä, minne kaikki kysymykset sitten tulevatkaan, vaan ne jää nyt sitten tähän, että mitä kysymyksiä chattiin voi sieltä tosiaan sitten laittaa.